Ei ylittä. Hyvä. Nyt lähti. No niin, muista sitten kädet tällainen kuin... Suoraan juokset tonne vaan. Siitä aina mennä vaan. Siltä tuntuu. No niin. Juoksehan siipi ylös. Juokse. Kaasu pohjaan! Kaasu pohjaan! Hyvä jarruta! Hyvä, hienoa! Jee! Me penkkiin vaan! Nosta molemmat polvet ylös. Ei se haittaa, roiku sit siinä vaan. Ota lisää korkeutta, lennä ylemmäs, niin sit sä voit auttaa käsillä. Hyvä.